Terve kaikki. Tänään ollaan taas Tekkiten maailmassa. Ja tää lagaa. Parempi. Tän pitäisi olla nyt paremmin. Noin. Nyt tän pitäisi olla niin hyvä kuin saan. Yö. Joku vasen. Arjukinen meidän. Mä tutkin mitä me tarvitaan. Me tarvitaan esimerkiksi timantteja. Jep. Me tarvitaan timantteja tähän hommaan. Ärsyttävää. Koska ne on aika harvinaisia ja jos mä löytäisin timantteja, mä mieluiten käyttäisin ne johonkin muuhun kuin vitsi siihen uunikoko ja systeemijärjestelmä hommaan. Täydellistä puhumista siinä. No. Onneksi mulla on spawn pointti. Koska mä tarvitsen vielä ottakaas 2, eli joo. Mun pitää metsästää 8 hämähäkin. Vitsi. Villaa. Hämähäkin 7. Oota hetkonen. Nyt. Go. Go me ru le keep inventory true mitä mä kirjoitin? Game rule keep inventory. Joo, mä en muista mikä meni. Keep inventory. Keep inventory. True. True. What? Mitä ihme? Okei. Mä jostain syystä pysty säätämään. Nyt. Joo, jostain syystä mä en pysty säätämään noita game ruleja. Nyt kaikki huutaa kommenteissa, että se kirjoitetaan noin eikä noin. Niin muuta. Mulla olisi pari esinettä, jotka mä toivoisin. No varmaan saa ne olemassa. Mä tarvitsen vaan 4 vielä. Nyt asetukset. Minecraft crashes. Mun Minecraft crashes. Oikeesti. Jos ihmettelee, että mihin mä katon tähän kameraan, facecamia. Oikeesti. No. Yes. Lagaaks tää? Mä oon yllättynyt. Tää ei lagaa yhtään. Is this true? Miksi mä en oo törmännyt monstereihin vielä?
Joo, mulla oli homma Peacefulilla. Jos joku ihmettelee, miksi mä laitoin Peacefulille. Syy oli se, että niin tätä reseptiä ei voi etsiä Keep Inventorista, vaan jos pelaat niin tällä survivalilla, joten mä pistin Peacefulille, jotta mun kimppu ei käy vaan yhtäkkiä monsteri. Ja kun se homma on ratkennut, eiku vaan metsästämään. Ja sori siitä lagista ja suhinasta, joka tulee olemaan myös tässä videossa. Mut kun tää Esvis on muuten mainio, mut jokaisessa videossa pitää olla jonkinlainen musiikki taustalla. Ja hiljaisin niistä on suhinaa. Eli mä en voi vaan korjata tätä. Tai no, mä voisin etsiä, mutta no, ihan sama. Mä koitan löytää vastauksen tän ja seuraavan jakson välissä. Mut että ois jos mä en ois etsinyt sitä aikaisemmin, tää video olisi niinku taustalla se olisi hirveä tätä vitsiä. En minä tiedä jotain musiikkia. Taustalla vaan soi musiikkia, koska se olisi yksi niistä vähiten toivomista asioista. Ai, se ei lagittanutkaan. Mä luulen, että se lagitti. Facepalm. Vähän lagipiikkejä tulee, mutta tulisi pahempia vielä. Kuinka se menikään? Ai niin on. Yksi tommonen. Ja multa loppuu puu. Mä en uskonut sanoa tämän videon aikana. Oikeasti. Hiljempaa siellä! Hiljempaa siellä! Pikkuveljeni ja kaverini meitä löi. Pikkuveljeni kaveri. Jos joku ei kuulu se henkilö on kuuro. Miksi mun pitää... What? Mitä just tapahtuu? Mä oon iloinen, jos saisin selvillä. Okei, tästä lähtien mä julkaisen 2 videota päivässä. Jep, 2 videota päivässä. Jes, mä saan sen kohta. Ihmettelen, että minkä. Boomerangi. Mä voisin ihan vaan leikkiä tällä. Onko tässä yhtään logiikkaa? Noin. Heitetään se tolleen. Se palaa takaisin. Heitetään se tolleen. Jostain tänne päin. Se palaa takaisin. What? Logic fail. Mutta on hyvä kaukaa se, jonka saa aika alussa. Ja tämän tuo Falcon's Weapon Mode. Joka on kyllä ihan hyvä modi. Pakko sanoa. Nyt M. Biome Cave. Mä annan kerran se update ja kapan minua päin. Joo. No niin, takaisin vaan. Alasin. What? Alaspäin vaan. Tässä suunnassa on jotain. Ei kuva mainamaan. No, Tinaa. Sitä me ei todellakaan tarvitaan. Sitä mä yritin jotenkin niinku sillä, että sitä me ei todellakaan paitsi tarvitaan. Koska se on yksi tärkeimmistä asioista.
tässä modissa nimeltä Galactic Craft. Ei kuva mainamaan. Taasko? Mun pitää laittaa torcheja niin useasti. Tuolla on syvä kuoppa nämä. Koska toi ei lisää koppeja. On Sertrus. Eiku, oota, mikä tää on? Sertrus Quartz. Tää on ihan hyvä. Jos mä muistan oikein, täällä saa Crescent Hammerin. Vaan aika tärkeä. Tässä suunnassa on myös luola. Mitäs täällä on? Joo, täällä on luola. Nyt tsekataan kuinka korkealla mä oon. Kuinka korkealta? Tossa! Se ei häiritse ketään. Tossa! Se ei häiritse ketään. No niin, nyt katsotaan. Eli me ollaan 56. Tiedetään. Tää tulee olemaan pitkä jakso. Me oikeesti murskattiin se vitsiin liiketavoite. Siis murskaamalla tarkoitin, että se tuli hyvin nopeasti täyteen. Se oli niinku jotain puoli tuntia sitten julkaistu ja sain jo laikin. Te todellakin tykkäätte tästä. Tai ainakin jotkut. Mä en usko, että kovin moni tykkää, mutta jotkut tykkää joten. Miksei? Koalia. Yes. Coal. Hiiltä. Joka on hyvin tärkeää, koska me tarvitaan se vitsin koaliuuni. Näin. Coal. Taking forever to mine this coal. Mut se on hyvä, koska se generaattori, kuten aina sanon. Mitä enemmän, sitä parempi. Okei, mä oon todellakin luolan luonut. Are you kidding me? Mä perun puheeni, kun mä joskus sanoin, että minessä oreja ei voi ikinä olla liikaa. Mä perun puheeni. Koska niitä tosiaan voi olla liikaa. Tän takana. Hei, Mr. Creeper. Oletko? Oh yes. Tätä varten bumerangi oli luotu. This is how you kill a creeper. Noin, pysy siellä. Oletteko hiljempaa? Minä yrittäisin kuvata täällä. Joo, miten mä voin, kun mun pikkuveli ja sen kaveri niin metelöi. Ja minä olen eksyksissä täällä. Lagipiikki. Mä kyllä vihaan tätä, kun välillä tulee lagipiikkejä. Ja välillä on aika usein. Koska mulle iskee myös välillä lagipiikkejä tähän, mutta ei niin usein. No niin, 2 kopperia ja tinnin. Kopperi. Niitä on 2 eri kopperia, mutta ne toimii samalla. Ne voi laittaa samaan kasaan.
Siis kun ne on vitsi ingottuja. Ja ne niitä ei voi ingotteen laittaa samaan kasaan, mutta ne toimii. Niinku, jos mä käytän tinaa, mä voin yhtä hyvin käyttää kumpaa tahansa tinaa. No niin, uusi pikki. Ani joo, mähän voin suokata. And this will take forever. K9. Siinä on vähän niinku... Minä olen vähän hiiltynyt. Badabumtsch. Löysikö pitää? Eikä. Huo. Partin video. Mä teen tästä semmonen 45 minuuttia, koska... Ja vaan sen kunniaksi, että murskasitte sen like-tavoitteen. Tästä tuli... Mä jäin jumiin siihen hetkeksi. Nyt. Ehkä kannattais pitää miekkaa keskellä. Tossa on zombi. Terve, Mr. Zombie. Miksi ei tutkita aika tää suunta? Toi on hyvä, tosta ei pääse läpi. Siis monsterit. Creeper. Se ei tuottanut paljon vaurioita. Okei. Mä blokkaan tän. Noin. Nyt kukaan ei pääse läpi. Ja mä pystyn keräämään nää orret tästä. Väliaikainen turvapaikka. Nyt pikkihäys. Ja kiitos keybindingsit. Eiku inventory tweaks. Hallelujaa. Se on suoraan käteni uuden pikin kuin vanha hajoaa. Joka on hyvä. Nyt on sitä Galactic Craft Copperia, jota mä en tarvitse. Mulla on täällä uusi. Eli nyt vaan läpi. Alas vai ylös? Tätä pitää miettiä. Alas. Parhaat kamppeet löytyy alhaalta. Toi creeper pystyy kiipeä. This is how you nail it. Noin. Sitten voi kerää ironia. No niin. Me tarvitaan oikeesti hirveä kasa tätä ironia. Yellowride. Oi niin, tässä on Big Reactors. Mä en kerää tota vielä. Koalia. Tää Mudpack käyttää ihan hirveesti koalia ja ironia. Ne on ne kaksi materiaalia, joita ei oikeastaan voi ikinä olla liikaa. Koska steel. Se vaatii 4 hiiltä ja 1 ironin. Ja niitä tarvitaan niinku... En minä tiedä, jotain vitsi 30 kappaletta. Enemmänkin. Hiljaa! Jotain 120 kappaletta niitä. Saadakseen edes tier 1 raketin. Se oli sitten tier 2 tai tier 3. Alumiinia. Niin se vaatiiko se? Joo, se vaatii Iron Pickin. Mä en halua edes riskeeraa sitä. Joo, täällä on alumiinia ja rautaa ja... Aika hyvä, että tulin tänne. Hallelujaa! Kiitos vaan minimappi. Joskus modit voi pelastaa päivän.
Joo, onks tässä open blocks muuten? Olisin vilkasta. Mikä tän veden lähde on? Ai, toi. Toi on source-blokki. Joo. Toi ääni saa aina, mutta... Mitä? Noniin. Tänne ei enää tuu monstereita. Nyt mä voin kerää aivan kaiken. Mä saatan tehdä jotain vähän off-camera. Off-cam. Joo, tän jakson jälkeen mä tein pieniä säädöksiä off-camera. Kamera. Off-kamerassa. Luultavasti laajennan kakkoskerrokseksi. Tai niinku uuden kerrokseen. Jotta saa niin tätä storage. Flooring. Noin. Sitten voi keräämään lisää ironia. Ai. Are you kidding me? Mä toivon, että mun ei tarvitsisi kuvaa, että mun pitäisi paikantaa uusi luola, eikä suoraan vaan löytää silleen tommonen luola vaan. Hop. Tada. Eikö hetkonen? Se on vaan oikopolku siihen mun jo tutkimaan. Kiva. Ne on ehdi huolestua, että voi ei heti uusi luola tutkittavana. Jotkut vois pitää sitä kivana, mutta just kun saa yhden luolan valmiiksi, haluais pitää ihan pienen paussin luolan tutkimisessa. Noin. Katsokaas, joo. Tästä pääsee tähän. Mä tiedän, tossa katossa on toi hirveä urekasa, mutta no. Cetrus-kvartsin vois kerää. Koolia alkaa jolla olla ihan riittävästi. Melkein stäkki. Mä kerään noin tosta myöhemmin. Alumiinia me tarvitaan myös. Se ei oo niin ehkä hirveet niinku kerää 10 miljoonaa alumiinia, mutta sitä kyllä tarvitaan. Zombit, te ette pysty spavnaamaan tähän. Menisitte, voitteko olla metelöimättä. Mä tiedän täällä lähellä jossain on nämä luola, mutta voitteko please olla metelöimättä? Siis voitteko please lopettaa metelöimisen? Ja katsotaan. Joo. Ollaan kuvattua vielä 20 minuuttia siis. Mä oon huutanut noille jo 2 kertaa. Oikeesti me ollaan käytetty niin paljon kopperia jo. Käytetty. Siis meillä on niin paljon kopperia jo. Hetkonen, niinpä. Hiili on yksi niistä. Hiili on vielä tärkeämpi, koska sitä ei tarvitse pelkkään siihen stiiliin, vaan myös kaikkeen sulattamiseen ja luultavasti jo joihinkin muihinkin oreihin. Ainakin muihinkin juttuihin tarvitaan hiiltä. Koska se generaattori... Tää ei voi olla totta. Hiili on vielä tärkeämpää kuin mä kuvittelin. Oh my god. Gosh darn it. Väärä nappi. Joo, siellä on yö. Ei kun vaan petii. Pinnalle vaan ja pettii. Miksikä se? Tai oikeastaan mä voisin tehdä ne mun muokkaukset tähän rakennukseen jo nyt. Eli no, nähdään sit. Joo, no niin. Halloo. No. Kuuntele. Eka asia, jonka näet. Tikkaat. Ja tässä on se yläkertani.
Joo, tämän pitäisi tällä hetkellä tulla facecamilla vaan. Se on pelkkä facecam, joka ei toimi. Joo. Eli joo. Tästä alkaa uusi jakso. Sori, kun ei tullut 45 minuutin. Mut kuitenkin. Tässä. Yläkertoni. Eli, no. Jättäkää laikea. Ois kiva. Eli, no. Siinä oli mun yläkerta. Ja no. Sitten vaan mainiin. Tässä on. Tuossa näkyy minun labyrinttini. Tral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 a